kaksi ja vasen pitkä hidas. Pitkä hidas. Ja nyppy neljä, oikee tosi hidas. Toista oikee tosi hidas. Ja nyppy vasen eri pyöree yli nypyn. Neljä, oikee tosi hidas, kirraa. Kahdeksan. Vasen eri pyöree yli nypyn, heittää. Ja nyppy oikee eri helppo, viisi ja oikee nopee. Nopee. Yhdeksän. Vasen pitkä nopee, kirraa. Pitkä nopee, kirraa. 7. Ja nyppy 3 oikee eri miinus suppuun. Vasen eri helppo lyhyt. 7. Vasen nopee suppuun. Renkaat sisällä. 2 ja oikee hidas. 3. Vasen pirun pitkä hidas. Kirraa kannot sisällä. 8. Oikee eri. 4. Vasen eri miinus tosi ahdas. Kirraa. 7. Se jäi siihen. Mikä juntti? Mikä diplokki? Ei se löi niin kovaa.